Aivot tarvitsee valoa. Aivot on tottunut siihen, että joka päivä jonkin verran valoa tulee aivoihin ja se rytmittää sun elämää, päivää ja yötä. Ja nykymaailmassa niin sitä valoa vaan ei tule sinne tarpeeksi. Valkeilla niin voidaan antaa sen verran valoa suoraan tuosta korvasta aivoihin, että ihminen toimii niin kuin se on suunniteltu toimivaksi. Kun lähdettiin valkeita tekemään, niin lähtökohtainen oli se, että tehdään laitteesta helppokäyttöinen ja mukava. Nykymaailma on monesti aivan liian monimutkaista ja käytettävyys ja käyttäminen on tehty hankalaksi. Valkean suunnittelun yksinkertainen lähtökohta oli se, että se vaan toimii. Käynnistät sen silloin, kun sä tykkäät, pidät sen 12 minuuttia esimerkiksi kerran päivässä. Siitä tulee tapa, joka on miellyttävä. Siinä on kahdet valot renkaassa, näyttää jäljellä olevan ajan ja sitten on pystyvalossa, näkee, että paljonko akussa on sähköä. Ei silmät tarvii valoa, aivot tarvii valoa. Silmillä nähdään, mutta aivoissa on mieliala, aivoissa ajatellaan. Ja ihminenhän sopeutuu ilman valkeatakin, mutta sopeutuu huonosti.